Hyvä Jänö! Usko ittees Jänö! Ota otteet! Jalmi toinen kaulus kiinni. Hyvä Jänö! Sä tiedät mitä sä oot treenannut. No niin, usko ittees Jänö! Älä jää junnaa paikalle. Älä. Hyvä, käänny. Hai, vasen polvi sisään Jänö. Työnnä vasemmalla käden lonkkaa ulos ja vedä polvi sisään. Käänny, hyvä Jänö. Käänny. Ota kädet. Vedä se jalka paikalle ja käänny siihen vaan. Käänny vasemmalle Jänö. Joo, hyvä. Käänny uudestaan. Potka se puvusta ja käänny. Hyvä, ota se vaan, ota se kiinni. Ota ihan kontrolli vaan. Ota kädet kontrolliin. Triangeli kiinni vaan. Ota triangeli. Kädet välissä. Paino oikealla käden lonkasta, just noin. Pidä se paikalla siinä. Käännä vaan paino alas, just noin. Käänny kyljelle. Kiinni se hartiasta. Just noin. Käännä. Paina se hartiat mattoon. No niin, hyvä Jänö. Sait pisteet. Jos nyt uudestaan vaan. Paina alas. Hallitse sen päätä ja paina se hartiat mattoon. Just noin. Just sieltä. Nappa jalasti. Toinen käsi vaikka se kainalo on siitä pois. Työnnä vasemmalla kädellä kylkeen tai sit lonkkaa. Tilaa ja kaiva. Just se minkä Sä tiedät. Just sinne kainalo. Käsi kainalo ja painat sen päätä mattoon. Oot 6-0 häviöllä Jänö. Hartio alas. Ota oikean käden yli, vyöstä kiinni takapäin ja tehdään yli se jätkä. Siltaa. Just noin painavaa alas, ei se pysty tekemään mitään siitä. Ai se käsiä. Sä tiedät minkä käännön sä teet Jänö. No niin Teppo, nyt voi Nion veliä yrittää siitä. Paina vaan. Polveen vähitellen mahaa päälle, just noin. Käänny pois siitä, käänny pois Jänö, katkarapu. Sitten jalka toinen jalka Vedä katkarapun, niin sä oot hammerlockin. Puvus elän taakse. Älä päästä se, kato, sä pystyt estämään sen jalan tuomisen sinne, kun sä laitat sen jalan siihen mahaan päälle. Noin, nyt. Tarkkana käsien kanssa, ettei saa mitään jujeja. Just noin. Sit vaan polveen vatsan päälle. No niin, Jänö, jalasta kiinni. Joo. Hyvä. Nouse ylös vaan. 6-0. Nyt alasvienti ja sivusidontaa. Älä purista. Kun sä tiedät minkä sä... Usko ittees Jänö vaan. Rohkeasti vaan Jänö, hei. Sulla ei mitään hävittävää. Rohkeasti vaan, hei. Vielä jatka mattoa ja sit hakee niitä jujeja sieltä. No niin Teppo, rennosti vaan. Hengitä. Tiukka alasvienti. Se on ihan puhki, se ei pysty tekemään mitään. Rennosti vaan. Just noin. Hyvä. Kunnolla ajatuksella mukaan. Voimalla! Käännä oikein. Suunnan laskien. Nyt jui kiinni. Nyt väännä se käsi. Vedä se polvi sinne sisään. Vedä polvi sisään Jänö. Just noin. Hyvä. Pää pois välistä. Pää sinne sisäpuolelle. Noin. No niin, rennosti vaan, hengitä. Ai se jalka kunnolla sinne. Paina sillä toisella kädellä se jalka sinne alas. Sit vaan ohi. Pois. Just polvi väliin. Käsi lukkoa vaan haet. Vedä kontrolloi hihoja. Noin, avoimet ovet. Sieltä vaan. Nyt vaan pidä se käsi siellä kouluksella se olkapäässä kiinni. Just noin. Ai pää sinne käden alle. Mahdollisimman syvälle. Ai se pää kainaloon jäi. Pää kainaloon. Just noin. Työnnä kyynärpäästä vaan pois se käsi ja vedä pää kainaloon. Sä voit laittaa se käden sen jalkojen väliin. Just noin. Nyt se ei pääse kääntyä siitä enää. Hyvä, sait taas pisteet. 9-0. Nyt Jänö, pakko tehdä jotain. Matsi loppuu ihan just. Hyvä Teppo, nyt hengitä. Hyvä. Hyvä Jänö.